Niin se vaan virta loppu taas. Tuosta tuosta. Oi vastaa ottimesta. Jäi peivelin viekken päälle se aamusella. Niin ja se vaan vesisotteen tekaas. Eikä oo mikään ihan pikkunen sajen, kun se tuli äskettäin ihan... Ihan niinku oikeasti maahan asti. Täällä on. Täällä on. Täällä pitäis olla tuota... Jossakin puita, kun tässä on tätä linjaa taas. Mulla pitää vielä 1,5 tonnia täyttää. Ollaan Kulmungin mäjeessä. Ei oo Katri Kulmungi, kun Kulmungi keellä. Katoahan kun kiittelikö näin. Mulla otin vilkkua sen. Missähän täällä on? Ei pitäis olla vissiin joku 3 kourallista ja vähän 6 tukkia. En minä tarvitko 1600 killaa sitten os. Ois täys latinki. Tuolla ne vissiin. Oi. On kurjassa kunnossa nämä asfalttitiettä. Nämä lääkittimet päälle siitä. Lasiin pyyhkijät sammuksi, että ei tuota uusaanikaan. Lähtekin numero on ollut alinissa. No, menen nyt. Vähän eteenpäin. Siinä. Ja se piti kahtoa, mitä se tuo auto. Auto ei oo ihan tuota. Täydessä latingissa. No ja otin tuolta keräilyt tuonne se perrotuspaikka siellä. Missä piti perruttaa siellä? Mikä lintutornipaikka se nyt olikaan? Mistä mitä minä lastasin sieltä? Pikkutukkia silloin sillä yhdellä videolla. Siitä otin ninnan nunna. Ei nuo varmaan riitä. Mulla pitää vielä. On sen näköisiä tuota. Tano tuota. Autonkiristäjät ottaa vielä pois päältä. Ei meijä tiukalle noita ketinkään, kun nostaa tuon nosturin. Mähän on tässä keräilyhommassa. Oi! Tämä kettinkien kanssa värkkääminen. Joku hurjahan se saattais ajaa sitomatta hikki. 20-30 kilometriä. Että kun joutuu vielä ottamaan siihen lisää. Ei tohi. Ei ainakaan päivän valossa. Pitääkää toi kaivaa mulla syvemmäksi tuo auton kuoppa tuosta. Ei lähde se sähköjohto sieltä matkaan, kun minä taas mennä huitas. Että
Ja se kyllä nytten kaivaa, kun se sorruttuu varmasti sillä aikaa, kun minä nostan tuosta nuo puut kiinni. Saas tuon puun tuosta johon erempään paikkaan. On ne pirun liukka silleen kylkisiä. Oho, silleen kylkisiä, kun meni pahemmaksi. Silleen kylkisiä mäntiä, niin ne ei oikein. Kuusia jos ois, niin nehän on. Tälleen kun tekis, niin nehän on. Ne ois ollut jo sillä, miten minä olisin halunnut. Tulikohan siihen nyt sen verran? Saappaat nähdä, tuleeko näistä sen verran painaa. Saan tuota täyden latin. Aalto on nyt enää saakka, mutta jos kärryyn saa tuota vähän reilummasti. Sehän on vähän kompensoopi. Uikaa. Se olikin tuommoinen huorapuu. Täytyy panna tuosta noita, kun ne piti nämä tukit tästä kolme kappaletta. Alkaa olla niin mustiakin. Pannaanpa nuo tuohon, kun ne on paksuja. Menneetut. Niin, tuolta otetaan tuo. Varmaan pikkutukki yritetty tehdä tuosta, mutta sitten hokaasta tehdään P-veliä. Heillä tehdäkään pikkutukki. Kyllä minä uskon, että nämä riittää. Niin eipä mulla enää lisää saa, kun tuota nippu on tää. Lyömpä nuita vähän tuolta. Ei se mennyt sillä luistanut sillä, mitä minä yritin. Siitä ja tuo yksi pannaan tuossa. Montako puuta siinä vielä on tuossa? Oho, tämä meni hyvin, kun mä saan tästä väliltä nämä pätkät. Kaikki pätkät, kun nämä pikkukasat. Tuolta vielä tuo kuiva ja kuiva, no ei se ollut se oli jo. No. Tää tuli ihan täyden näköinen kuorma ainakin, jos ei muu. Sääske tuntuu olevan aika kiihkon. Nyt siihen, mennäpä ensin koura tuonne. Koura ensin. Että se ei tuota. No nyt se pukkasi tuo yhden puun tuohon. Saasko tuon tulla puomilla työnnettyä tuon? Ei. Voi helmapelti. Ei se enää tuolle puolelle kyllä mene, siinä on semmonen. Noin. Ai, seuraava. Vieläkö tämä onnistuu yhdenkin? Tänne vähän eteenpäin ottaa kiinni. Eteenpäin, että ne tuota
saapi tuolta tuu nyt. Hokkelenpa taas, mitä se nyt tekee. No nythän se on. Heti alempana, vaikka se jäävi tuon letkuvyytti tuonne. Huomio justiinsa. Ne on nuo letkut piru, mitkä ottaa kiinni. Nyt se on niinkö... Pitäis olla se, miksi laulupuuksi, juurupuuksi, miksi ne sanoo. Vähän pitemmälle jättää tosiaan. Pitää pitopuu, että tuota... Saapi kouralla siitä ottaa, vaan se on sitten tolopille. Toloppien surma, kun sillä on tekki. Varsinkin noin vähän toloppia, niin ei kestä. Ei kestä. Eri asia kuin jos niitä olisi... Jos niitä olisi niin paljon, että pystyy risuja ajamaan, niin... Silloin vähän kestää reilummin. Mutta ei älyttä, eikä loputtomasti. Joka kuorma. Takanippu oli melko painava. Sain reilu 19 tonnia siihen. Enempää ei kestä siihen laittaa se menneen. Tääkö te käydä maalaamassa tuota? Voi vittu, tämä on loppu. On siinä vielä vähän. Muisti aikana. Tuolta alkaa nuo puut. No. Tuosta. Saisi ihan vähän pitää hallilla merkata paremmin. Merkata paremmin. Se on tyhjä. Joo, mutta mullahan on täällä vielä. Tulee kaista näistä mitään, nämä on talavellisia, nehän on. Onko ne tuo suutin tossa? Pitääkö ne antaa vähän viinahörppyä? No. Miten tämä on näin pyöreä tämä pullonpo? Vähän tenttua siihen. Se ei joku tämä suuttimen, tämä reikä joskus vaan menee niin... Hukko, minne pääsee, että se ei suihkata naa. Ei siitä... Mahtaa olla kaasut, niin tuota... Kaasut hävinnyt, missä se on vähiten maalissa oleva kohta Sanskassa. Oh. Entä tämä se vasta onnin ryyttäis. Joo, kun on jäätynyt nämä pullot, niin se ei enää. Tää ottaa ne poistusti. Ottaa hallita uutta. Hallinta uusi. Justiinsa meni. Oikein.
Se on, nämähän on ensimmäisiä. No kyllähän ne taisi ensimmäisiä YouTube-videoita olla silloin vuosi sitten keväällä, kun kuvasin, niin minähän tuossa näkyy tuo tuuli rupeeli pyörivän. Ja ei se tuo ole, kun on tuolla toisella puolella. Niin tota, eikö on se sama, eikö miten ne menee tämä tii? Eikö joo, tuossahan on. Tuollahan minä olin juontamassa silloin. Tämä on eileittämä levy tällä tiellä, mikä eilenkin oli. Tuolla olin juontamassa silloin tuossa tuulivoimapuistossa. Niin siinä minä aloin tekemään silloin näitä. Enemmälti näitä videoita. Historianlehtien haviin. Painaaminen tuolla eteenpäin menneestä. Tähän on laitettu, millään ne laittoi sen 2-3 vuotta sitten, niin miksi A1-seksi ne sanoo sitä pintaa, se on tota. Elikkä ne pannee sen liiman tuohon ja sitten tuon kiven tuohon pintaan. Toissa kesää se taas on. Joo, tuosta tieltähän sitä lähettiin sinne. Sinne juontohommiin sinne. Vieläköhän nuo oli. Perkele, olikohan. Siinä oli kyllä sinistä maalia, samanlaista maalia kuin mitä on noissakin puissa ollut, mitä on ajanut. Nämä on merkanneet niitä puita, kun että mitä pitää kaataa. Onkohan ne, minun mielestä ne mahtaa talavella niitä kelekalla, no silloin se helppo onkin. Kelekalla ajaa noita linjoja myötä ja ne merkkaili niitä, maalasivat niitä puita, mitä pitää kaataa. Tässä ei sitten seuraavia ole, kun se menee joten, niin se linja se menee ja se on sitten tulla. Seuraavat puut on jossain lähellä, missään ne. Onko ne lähellä Svansteinin hiihtokeskusta taitaa olla? Täällä joku porho hiippailee tuota. Melko kapisen näköinen on. Se menee joten se linja tuolla niin kaakana, että se ei. Onko ne vaan kaataneet niitä nuriste tuonne mehtiin? Vähäisiä puita. Niin tästähän tulee varmaan, mitä sitä tulee. 30 kilometriä varmaan niille puille matkat. Niin pitkä väli tässä, että ei ole niitä linjapuita. Joo, niin tosiaan tämä tie, niin. Tässä on niin valtavia vaurioita kyllä tässä tiessä, että en tiedä milloin nuo korjaa tämä. Paljaahan ne on täällä korjannut näitä alemman luokan teitä, että tämäkään ei nyt oo sillä läpikulkutie, että niin kuin tuo Korpilompolon tie, että siinä on. Sitä tietä kulkee niin kuin
tuota. Paljon niinkö esimerkiksi suomalaisia, jotka on menossa vaikka jonnekin Jällivaaraan tai tuonne, niin siitä se taitaa lyhi olla. Joo, niin se on. Lyhi on, mutta ei se paras tietenkään siinä ole. Nehän ajaa tuota Pajalan tietä tuonne, eli 99 tietä jokivartta myöten tuonne Pajalaan ja sieltä. Jaa, ei ne jos Jällivaara, niin ei ne sieltä mene, mutta tuota, jos niinku Kiruna jo tuonne menee, niin silloin Jällivaaraahan mennään Ylikainnulle ja sitten tuota, eli Överkaaliksi ja siitä sitten E10. Ylös, kova Korpilompolo tieni on kans sillä tavallaan läpikulku tien, että se on niinku semmonen yhdistävä tietus. Tämä on enemmän semmonen kyläläisten käytössä oleva. Kun se on toinen pää tästä tiestä, niin se on niin paljon kun sitä tulee niinku... Onkohan ne puolessa? Ja Pelloahan ei tuukko mitä sitä tulee Svanstenista matkaa. 25 kilometriä kun sitä tulee ja... Matarenkkiin tulee ne 35 kilometriä. Niin se ei tuo tie ei ole niinkö jotka rajaa yli tulee tuosta. Ei oo tarjolla siinä mihinkään heti ensimmäisenä. Mä oon vaan niinkö keskellä ei mitään. Sillä se ei varmaan oikein tuo hiihtokeskuskaan tuossa, niin se on vähän tuota pöljässä paikassa, kun se on niinkö keskellä raja yli meneviä yhteyksiä. Ja sitten tässä on tuo hiihtokeskus, niin joka ei hoksa, kun sen näkee sen Svansteinin mainoksen näkee tuohon Suomen puolelle Kilpisjärven tielle. Mutta kun se on sitten lähettävä ajamaan vähintään 30-40 kilometrin lenkki, että sinä pääset sinne, että pääset Suomen puolelta Ruotsin puolelle, niin se varmaan niin paljon karsii ohikulukijoita. Se pitäisi olla se mainostaminen tapahtuu paljon enemmän tuolla alhaalla. Alhaalla, kun sieltä ne valtaväestö tulee. Siksi se on vähän jäänyt tulle. Siinä kyllä varmaan potentiaalia on. Siinä on kyllä ainakin komiamallinen on niin se vaara, missä ne on ne rinteet. Siinä on jyrkkää ja pitkää rinnettä. On pitkää ja jyrkkää rinnejä. Siinä katso vissiin on häkähäkkinen minun käsityksen mukaan laskenut joskus tuota nopeusennätyksiä. Olen minä tainnut mainitakin siitä joskus, kun tuolta tyhjänä tullut tuolta Pajalan tieltä tänne päin. Tämäkin on vaan semmonen tie, että 60-70 pitää tasaisesti vauhtia. Siinä ei tarvi isoja jarrutella ja kiihdytellä. Saa vielä asetella tuota. Melko rauhaksi. Ja urien väliin pitää renkaat molemmin puolin. On tuota kuopatkin vähimpiä. Minimissä. Tässä meillä on yksi tuota lansitan koivu. Tähän minä toin silloin niitä yksiä linjapuita kun keräsin, niin puotin ne koivut sitten tähän. Ei oo apua, kun on aapua.
James ketku, ketku, eikö James potkukelekka? Hashtag Jonnet ei tiedä. Happi loppuu pyöryttä. Samaa sukupolvea olevat muut niitä. Tuskin on kukka koulussa, niin kouluikäisenä silloin niin hokenut niitä apua ja happi loppuu hävettä ja happi loppuu pyöryttää ja happi loppui pierrettäin. Tuli se saakeli hiippalakki äijä sen pitkä pipo päässä. Mitä sä täällä huuat? Happi loppuu pyöryttä. Sä annetä evvätä tuo, niin se on niin jäi jummiin. Että syö nuo tuossa, niin näillä ei hakkee kättä pitempään. Sä rupee sitä sämpylää sellaamaan sinne, niin hyi vanhat evvät, yök en syö. Ne oli sitä aikaa, kun vielä osattiin tuota huumoria tehdä. Ja kesti sanoa asioita, mistä tänä päivänä pahoitetaan mielessä. Oo, ne pojat tuota, Aake se ei vissi. Pyytelikö se Aake anteeksi? Niin PPhän se kyllä pyyteli anteeksi, kun se on ituhippi edustaja, niin tuota pyyteli anteeksi tuota niitä mustalaisvitsejä ja eikö se niistä nunnuka äijistäkin pyytänyt anteeksi. Ei, tänä päivänä ei ikinä tekisi semmoista huumoria. Tyhjää niitä jälkikäteen, se oli sitä aikaa ja silloin ei kukaan pahoittanut mielessä. Ui kauheat, nämä aika tuntuu vaan päivältä enempi ja enempi syvenevän nämä painaamat täällä. Tässä on semmonen patti, että tuuho ei kyllä kestä eltota oikki. Enkin tässä hittaamalle noita pyyhkiä. Eikö siinä ole semmoista niinku oikeata tihkuasentoa? Ei, kun se menee tuolla tunnistimella. No. Mikä näillä on niin merkitys näillä? Nyt on Sammo nollilla. Nyt on tuolla tihkuasennolla, että se... Ja nyt se. Eikö joo, nyt se alkaa taas pyyhkimään koko ajan, totta sen verran. Ja seuraava asenne kun laittaa, niin se pyyhkii taas koko ajan. Noin. Sitten taas yksi napsas, ei yhtään muutu nopeus noissa. Ja sitten on täysillä vähän jouvutta. En tiedä. Ei tässä on mitään. Nappuluota ei oo tullut tuota. Hiveltyä nyt. Semmosta, eikä tää minä pomputtelen tuon ihmisten ilmoille. Ollaan iänessä.
Vieläkö se pitää peruttaa? Kaapihan sitä vielä metrin perään. Metrin peruutta, joo. Tämä tuo ovi kiinni kyllä kuitenkin. Kuitenkin märkkää ton käsijarrun. Pikkusen yritti niinkö sajella tuota. Ei, minä että se tuota kastelee läpi kotaasinkaan, minä tuota alan nosturia jättämään, kun se vähän alako tihkua tulemaan ikkunaan. Vai ei, tälle juuri naamassa vähän tuntuu, että sateelee jotain. Eikä alkanut edes purkupaikalla sataamaan. Nähä se on. Toinen vaihtoehto, milloin vesi sai alkaa. Siinähän ne on. Siinähän ne ompi. No. Sattuuko se vieläkin? Sattuuko se vieläkin? Ei se ihan, mutta melkein. Noin. Näin se saadaan sinne päin kuiten. Siitä vielä vähän kiännet. No, väärä vipu. Väärä vipu. Noin se saadaan linja. Niin onnetan peruuttia, ettei satu tuhlikin likimankka. Pitää vähän niinkin kikkailemalla touhuta. Kivet pois. Kivet pois, räpsäätet. No. Joo. No sinne kun halusit kääriytyä. Sinne kun halusit kääriytyä. No eikö löysänyt sen vertaan? Sitten löytää taas kättä. Nousi tuolta tuo yli. Se vielä ei narisee, vaikka minä se on monneen kertaan voijelluttu. Teli. Onko se tuo sylinterin tappi sitten tuolla? Mikä kitisee ja vikisee, kitisee, vinkkuu ja ulisee. Tiä häntä. Oh. No.
Silvis. Pitäis vielä laittaa vähän menovettä tuosta. Eilinen päivä touhuttu niin jumalattomasti. Tukkia ja sitten havukuorman keräsi. Tosiaankin, kuten Rainasta näkyi. Joo, paja, niin on, että vähän tulee varmaan vasta viikonloppuna tämä. Video, mutta sillepä nyt sama kuin ne kuitenkaan ei kerkene paijat tulla ennen, mutta paitatillaan se on nyt tehty. Ja tilasin varastonkin muutamia paitakokoja sinne, vähän joka sorttia. Tilatkahan lisää tuota kampetta, oli aika suksee tämä ensimmäinen tilaus. Sieltä ei ole muutamia tullut, vaan ne menee seuraavan tilauspompsiin. Ja lippiksiä, näitä snappeja saapi. Saapi tuota kans, nämä ei oo mitta tuota. Mitta painolakkeja ei oo ne. Mitä teetät, että ne on ihan kunnon prodeerauksella. En muista sitä tikkimäärää, mikä se on. Ei oo semmosia. Osahan on noista snappilakkeista semmosia, että ne näyttää niinkö ne on prodeerattuja, mutta niissä on niin semmonen kohopainatus vaan. Sen näkee sieltä takkaa, onko se prodeerattu sisäpuolelta. Näkyy kyllä lankoja. Mullahin on muutama semmonen snappilakki, mikä näyttää prodeeratulta, mutta ei se olekaan, kun ne on semmosia kohokuvioita, jotta on muovikohokuvioita, mitkä näyttää langoilta. Sehän ne nostaa se prodeeraus aina hinta. Mutta on ihan ne kestäviä. Niin. No 40 plus postikulut 5,90 on. On tuo snappi. Ei pysty yhtä halvemmalla myymään. Seuraava tuota investointihaave on semmonen kunnollinen 360 kamera. Nekin on aika tyyri. Onko se taas on muuttunut vähän tommoseksi? Vihertävä, kellertävä, miksi tuota nyt sanoo tuota väriä? Onko ne panneet jonkun verran ruohoa sekkaan? Ruohoa sekaan. Kylläpä kyllä. Kuusen tukki savoottaan täällä on haalautumassa. Ja tuohon luuläjän kuppeeseen tuota keikka ja sitten tuota samasta paikkaa ottaa vielä. Mäntytukkia, jos täällä on. Pitäis täällä kyllä olla. Joo.
niin tuonne seitsemän kaar. Voi kauheata, minkä näköiset pinot. Kummaltahan puolen nämä on purettu? Konneen jäljet kyllä viittaa tälle, että ne on tieltä päin purettu, mutta voisi äkkiä luulla, että ne on metäänkin puolelta purettu. On hirveä pino. Hirveät. Kato, konneet on vienyt pois, vaan tänne kato jäänyt. Palotorjuntalaitteistoon. Oho. Täällä rupesin nyt nytkyttelemään ja rynksyttelemään. Oliko se havukuitua, se taisi olla tuolla toisellakin puolella, kummin pää se oli kasattu. Pitääkö se täältä ottaa tuota? Oh, otetaan tältä puolelta. Joko se on sillä, että siitä saa? No sehän oli valmiina siinä se pum valikko. On muuten, paljonko siellä on 16 on. Lämmintä, mutta tuota maasto on sen näköistä ja puu, että voi olla viisan, kun laittaa pitkä hiasta päin. Menikö se tuota pumppuloinen päälle? Noin, minä palautan mikkiä vähän sinne. Ei kuulu tuota kilinosturin kolina. No niin, ja siinä on samalla kahvit hörpätty. Pannaan vähän tuota tököttiä vähän joka puolelle. Ei noin hyönteiset tuota syöskentele. Hyönteiset syöskentele elävältä minne. Ja heti jo silmät täynnä, jotta elää. Välittömästi auton kylki on täynnä noita syöpäläisiä. Onneksi on sen verran kertynyt tuota elomassaa, että tuota ei ne perkele yhden kuorman teho aikana, niin se kerkeä minua syö ihan luurangoksi. Kaivetaanpa siitä tuo sullipinon pää näkyy. On, voi kyllä sanoa, että on rajun näköinen on tuo pino. Nämä tota pikkusen oli metsässä tuo vaakas, kun minä sen ilmasin tuon vaakas.
Eilenkö se oli? Pannaan pikkusen sinne päin. Pikkusen. Ja pikkusen on myös sen näköistä tuota, että saattaa painaakin nuo kuuset. Saattaa olla, että ne ei paina. Siinä on niinku 50-50 mahis. Ei nämä kyllä ihan maha pitää paikkansa tämä kuutiomäärä tää. Onko se tullut tuota tupla suoriten ajokonekuski. On tajuton pino. Luulisiko, että se olisi vähän helpompi ajokonekuskille, että kun tekisi kunnolla kuorman, niin purkka. Tai ei luulisi, kun minä tiedän missä. Tiedän, niin sen verran monet kuormat on ajokoneella ajan. Ei, onhan se puuautolla tekee kunnon kuorma, varsinkin itse kun puraat, niin ei ne pistellä tuota puut pinnoon ja lähteä lasettelemaan. Tuo meni vähän persettä tuo reuna. Tässä on 50 kilometriä matka. Ja saa kyytiin vain nämä puut. Tarvii sen kummemmin alakkaan näitä. Tälläilemme ja hipistelemme. No ei kahta puuta. Kahdessa puussa ei ole tuota päät tasaan. Ihan pitää kahtelemalla kahtaa. Missä on semmonen kohta? Oi saatan! No. Ei. Minä tietenkin, että ala nimeltään sanoa, mä vaan tiiän tuota. Luulen, että mikä porukka täällä on ollut sahailemassa. Heti kun aion tulla aikaisemmin, niin oli jo pinoja tulla. Tuliin, niin. Ei siinä paljon ollut siinä varastossa, mutta tuota, saman tien otin tabletin kohdan ja kahtoon minä, että onko se porukka vai. En minä löytänyt, että mikä porukka täällä on ollut sahaamassa. Thank you.
No. Täytyy tuota tarkata vähän lähemmäs. Jotta oikein painavalla laittako se on. Keppimitta puita, niin saavi vaan kehystä vähän se siinä. Kehystä saavi vähän. Tämä on se niin kuin toiseksi viimeinen. Hän se on tuota. Töipäivä ennen juhannusta torstaina, niin torstaina se on menneet jo, niin on se puolen yhden asti on kameramitta auki. Sitten se aukeaa niin lauantai ja sunnuntai välisenä yönä 12. Lauantaa iltana puolilta aukeaa sitten uudelleen. En minä tiedä miten se on tuolle, että onkohan siellä sitten kuitenkin aina väkkää loppupelissä töissä, kun ne kerran. Onko se kyllä sillä, jos oikeasti on niin työpäivän aloitusaika, niin lauantaina puolilta yön lähteä kahtaamaan kameran kuvia. Onko merkit pojilla, kun on sattunut kuorma. Vähän kyllä ihmety. Ja juhannus oli jo loppu vielä. Salaa perjantaina jo raapasee kunnon kumarat ja tekisi lauantaina mieli pikkusen niin kylmällä harmaalla loivennella. Se on puhelin laitettava kiinni, ettei tuota kaverit laita mökiltä kuvia. Menee mittaalle kuormiin. No. Näistä nyt oikeastaan tekemällä kanssa kunnon kuorma. Kumminpää siinä on sillä, että niitä pystyy laittamaan. Ne tarvii joka kooraa pieksi. Ei täällä vielä ainakaan ötököitä ole yhtä.
onko ne niin aamu-uniisia täällä etelämpänä sitten? Tässä luulee on nurkilla on. Ei ole vielä heränneet, niin... Kestääkö ne tuolla, onko siinä niin matalia siltoja tuosta? Pitääkö ne tuu kääntää toisinpäin, että se menee tuo tyvi tuonne eteen. No niin, justiinsa pääsin sanomasta, niin alkaa. Minä panin tuon puhaltimen nyt tuonne eri puolelle. En tiedä, kuin se ottaa tuota... Kuin se ottaa sitten tuota vataattaa tähän mikki. Paljon paremmin puhaltaa tuolta. Tuolta. Takkaa ylhäältä, niin pysyy nuo örkit pois. Eilen tää huomasin sen, kun muutamalla mäntykankalla tein kuorma, niin minä siellä vaihdan tuon puhaltimen paikan. Suoraan niska. Tähän tämmöllä raihnasella ikälopulla ihmisellä niin tuota, kestä mikään puhaltaa tuonne niskaan. Ne on niin juntturissa sitten. Tehdään ne vähän edemmäs tuota. On ihan tuo kakkospankkoon kiinni. Eke kakkosvetrukilla nostetaan. No, menee pikkusen. Pikkunen taas. Yksi kourallinen oli tuossa vinossa, kunnon kourallinen. Se on jännä vielä erilaista, se on tuo kuusi täällä pohjoisessa, se on aivan... No etelässä ne on ihan vihreitä pinnasta, en tiedä onko, johtuuko se siitä kosteasta ilman alasta, kun tää on lämpimästä ilmasta. Se muuttuu ihan erilaiseksi tuo kuori tuossa kuusessa. Ja se on paksumpaa. Sitten kun ne tuota... Niinkö tämmönen, eikö se on vasta hakattua, niin... Niin. Hän näyttää, että saa poikki niitä kuoria, mitkä roikkuu. Koko tukin mittaisia semmoisia soiroja roikkuu, niin on kirves haettava, että saavi poikki sen.
No. Tää laskee joutuja. Kauhean pitkiä tommosia, tai pitkiä, pitkiä kaukana tuolla roikkuu nuo puut. Ei päät oo sattunut tasaan. Täällä ihan kunnon tyvijynkky. Oho, tähän pyörä. No, Miki. Näkkee tältä mitään. Tuntuu noita mäkääräisiä pikkusen tulevan tuolta. Lentaikana niin kovasti. Ja jaksaa tuu vastatuuleen lentää tänne. Sääski se on kanssa melko sitkas tuota niinku V-suhteen. Kun mulla ei tuota kellarissa kun on sauna ja sitten suihku siellä. Niin se kellarin ikkunassa, suihkuikkunassa niin sääskiä ihan älytä, kun siinä on tuo ilmanräppänä siinä ikkunan vieressä sitten siitä vissiin. Minä en kahtonut, onko sitä verkkorikki on mikään sitä, vaan niitä nimaa tuonne ikkunassa aina käveleitä sääskin. Vaikka suihkulla pöllyttää vettä siihen ikkunaan, niin ne ei lähde mihinkään, ne vaan pysähtyy ja sitten kun lopetat suihkuttamasta, niin se jatkavat kävelemistä, lähtevät lentämään, että ne ei niinkö edes kastu. Minä ajattelin, että on nätti tuosta ajaa pois, niin ei lähde mihinkään. Oho, miten se tuonne ajaa tuo? Koettakaapa häntä nyt tarttua. Meni äskettäin vissiin kaikki ne ohuet puut tossa.
tuohon keskelle pistin, niin täältä ei ole tämmöisiä kauheita jymsestereitä ole. No. Jaa, se on se kummentunut, kun se tuli vielä paksumpi tyvi näin päin kuin käy. Illalla kahtelin jalkapalloa niin sivukorvalla siinä kahtelin ja YouTubesta kuuntelin sitten tuota sitä Riku Arimo piti live ja kertoi tuota niistä Ukraina hommista. Ihan mielenkiintoista kuunneltavaa. Varsinkin jos se vielä kuuluu sanoa, että jos se tuota podcastin hommat aloittaa, niin taas se, että sinne säästää, niin että ei kaikkia siinä alkanut se levittämään, tähän säästää niihin podcast-jaksoihin sitten. Niitä pitää kyllä kuunnella, että kuulee niin konkreettisesti, minkälaista meininkiä se on ollut ninnan nunnas siellä. Vielä pari ohutta tuolla. Oliko niin ohuita kuin minä luulin? Kyllä siinä on mitä vii. Tuosta puikkari on muutaman kylätien läpi tänne, että kahtos, että onko se missä kunnossa. Se oli hyvässä kunnossa, vaan perkele, kun oli 12 tonnin kyltti sinne. Se oli niin kaukana, minä kerkesin jo kääntyä sinne. Ja menikin se väärälle puolen loppaan oikein. Kerkesin kääntyä jo sinne. Minä olen ottanut ihan kivikova. Minä en tiedä, miksi ne tuota pitää. Ei se melkein ihan ole. Minä en tiedä, miksi ne oikein pitää niitä kylttejä tuommoisia. Sitähän saapi ajia 12 tonnin tiellä, kun pannin aurinkolasit pistää päähän. Eikö se semmonen sääntö ole? Kokeilen vaan nyt uusiksi, kun on saatu. Mäkään rääsit pois täältä kajuutosta. Tää on pieksetty. Oho. Elääpä lähde pyörimään. Tänäistäänpä se tasa-alla siitä.
No. Joo, niin minä tosiaan tein sen paatatillaksi. Minä tilasin vähän niinku puskurivarastoon niin matskua, että pystyy omkoin de leveranssina tekemään, eli nopiana toimituksena, jos tilauksia tulee. Mä muutamia semmosia niinku tilasin yhden vähän sitä joka niinku yleisimpiä kokoja. En niinku ämmiä ja tämmösiä tilannut, niin niitä on niin harva näkyy tuleva, mutta ne yleensä L ja L:stä alakkaan. XL:iä, tupla XL:iä ja 3XL:iä tilasin. 4XL:iä en tilannut yhtään muistakseni. Varasto, ne on niinku yhtä vähän näkö M:t ja S:t. Ollut noissa tilauksissa. Ja sitten tilasin termosmukeja ja termoskuppeja ja sitten kahvikuppeja tulee ylimääräisiä. Ja tai ne ylimääräisiä on, jos ne joku ostaa. Niitä tulee samassa pompsissa. Ja sitten tilasin, hoksin minä, että minäpä kokkelen, niin tilasin sitten L:stä, oliko se 3XL, niin tilasin minä yhden jokaista, niin mustana teepaija ja harmaa teksti. Se oli aika, ainakin kuvassa, siinä hahmottelukuvassa, niin se oli aika hyvän näköinen. Mä en yrittänyt karttaa sitä mustaa, kun se on jotenkin semmoinen. Se on niinkuin liian ylleinen väri näissä työkamppeissa. Tai en mä tietenkään mitään työkamppeita oo, mutta yleensäkin niinkuin vaatteissa niin on turhan paljon osta mustaa. Mikä ei ole niin tympään näköistä kuin musta väri. Ja minä käyn mustista aatosta, niin en välitä, en pätkää. Ja jotenkin kun siihen ei oikein niin passaa niin autossa, niin siihen ei oikein passaa mikään niin sen mustan värin kanssa. Tietenkin, että punaista ja hoppaa. Pikkurantuja, semmoisia sopivia, mutta semmoinen ja se menee. Vittu, onko mulle yhtä numeroa saatana. Mulla pitää tuosta laittaa noita numeroita tosi. Nyt vasta hokaa. Eikö nyt minä vasta hokaa? Se on makuasia, sanoo koira, kun palleja on nuoli. Törsöttämään sinne se laita puus.
Joo, se ei pysty niinku yhtä kourallista nostamaan kunnolla tälleen. Resottaa nämä puunpäät, miten sattuu. Nyt ei otti tuonne takanippuun kiinni nuo puut. Oi, oli painavia. Painaa kun synti. Eikä ne oo kahden viikon päästä tuota. Niin on nää alahärmankin kisojen kanssa yhtä aikaa. Pääsevät paineista, synneistä erään. Pudasjärvellä oli nyt kaukana, joka on lähtenyt käymään sillä vuonna sattu tuota. Sattuneen rihtinkin. Niin oli muistaakseni viime vuonna. Sillä ei ole oikeinkään asun majoituksia kattulla. Ei ole kaava, missä kaavalla kun oli viime vuonna suvikset. Aika hintsusti oli sitä majoitusta silloin tarjolla ja sitten kun oli vielä Seinäjoella jotulauskisat samaan aikaan. Aika kiven alla oli kortteerit kyllä viime vuonna alahärmää kun ajattelin. Tänä vuonna ei sattunut nuo. Tangomarkkinat, oliko ne niinku seuraavalla viikolla, kun ne vastaa? Sitä oli jonkun verran muuten liikennettä siellä, kun ajeli. Sepiä kun sääskiä isompi nyt leuasta. Nyt saapi olla siinä, alkaa olla tonnittain. Ei se ihan tullut näköisellettu. Ihan näköiselle tullut tuo kuitupino, mutta on se kuitenkin enemmän kuin samoita alkaa. Autossa mulla vissiin oli ketinkin. Siinä on pohjapuutkin jäänyt tuota. Ei oo kehattu nostaa tuota. Kehattu nostaa täältä niinku tuon pinnan näin. Tämä se on erikoinen tapa. Onneksi oli näin lähellä tuo pinotus. Yltää laittaa. Menikään se sinne päälle, kun se äsken pyyti. No sehän liuku sinne. Parempi se nui on, kun se, että se on. Miten sattuu tuossa. Ei ollut tuo, ei monen sekunnin homman. Ei viitsitä. Oi. Kun tämä maasto näyttää tämmöltä, vaan onko tähän niin paksusti murusketta ajettu sitten, että se tuota juuri että jälki jäi tuosta tukijalasta tuu.
Pyy! Pyy! On ötököitä, voi kauhistus. Kauhistuksen kanahäkki. No niin, eihän minä... Minähän menen justiinsa siihen nurkalle. Ei siinä oo ku... Ei se näyttänyt ihan paikkaansa pitävän tuo. Tuo... Kuutiomäärä. Mikähän tuolla on? Sammalta kuivunut tuu. Minä otan lattiaa moppikosi. Metästä löytyy. Joo. Oli mulla olisi kiristäjät löysin. Ei se sen vertaa, ei muista. Nui. Pannaanpa se siihen ketingin alle, tuo soero. Väisä se soero, niin kuin oli tuossa. Kummelissa oli se koistinen kikka. Tää leikata ne väisä se soero. On tarkkaan. Alako sillä mikä pöytäleikkuri se on. Peltileikkuri. Soiroja leikkaamaan sille. Säällä terällä paukuttu, niin sää leuka jää sinne. Niin se napsahti Juhaan leukka. On miljoona elukkaa tuossa sisällä, jos ei hättyytä niitä pois. Paljonko mulla on virtaa tuossa laitteessa? 10%, ei se varmaan riitä pitkälle. No niin. Ai. On se vaan tarjous Kulta-Katriina hyvää, kun halavalla saapi. Perkele, mullahan ei jäänyt rokaamatta taas kahvia. 3.49 oli viime perjantaina, kun se oli, kun minä kävin Ylitorniolla Persen Marketissa. Niin se on unohtunut ihan tyystin koko kahvintarokaushomma. Juhlamokka se näkyy olevan 6, mitä se oli, 6-7-2 kun se on. Niin on käytettävä hyväisyyttä tilakseen. Halappaa kahvia. Kannattaa vaikka kauempaa hakki. Siinä on hirvimiehellä passipaikka. Leikonen koivun vesakko on tässä kyllä ympärillä. Näkeeköhän tuo juuri sarvet saattaa näkyä tuolla vesakossa, kun juoksee kantturo.
kantava tiehen tämä on. Tässä on vain yksi pätkä, miten tähän on. Onko tämä sitten aikanaan jätetty laittamatta tähän? Murruskan tässä vissiin urissa on vähän. On tuossa vähäinen, mutta ei tässä niin ole laittamalla laitettu tuota murrusketta kyllä tähän kohtaan. Saattaa olla kunnon kaatosattila, niin livaakka. Lyhytty. Joo, siitä kun virta vielä loppu tästä saatanan laitoksesta. Missähän se on se latu? Kummalla puolellahan se on? Loading lata laddar. Luki aikanaan jossain, olisiko joku 997 NHL tai joku PC-tietokonepeli. Mennä tätä tohtii keholalla kierrättä, kun tälle perkele tälle aika kappea rumpu tällä mutkan takana. Tuo kärki, miten se on vähän, onko se syöpynyt tuo rummun päällinen? Ei, hyvinhän se sopii kyllä. Mä muistelin, että joku tässä oli kohta, että mikä piti niinkö... Rallikuski olisi huutanut, että huomio tuossa varmaan, kun se tulee tuohon mutkaan. Tuossahan se oli se kaitainen rumpu. Joo, tämän kuusipinan kun minä näkkiin tässä, niin minä välittömästi otin tabletin kätteen. Täältä on vissiin, minä tiedän, onkohan peräti, olisikohan tuon peräti tänä aamuna haettu. Ajokone pois. Ne oli niin vereksen näköiset jäljet tuossa risteyksessä, kun käännin tänne mehtäänpä. Oli lavetille siinä ajettu. Oi saatana, kun terävän näköisiä kiviä noussut pystyyn tuosta. Sisäreuna sen näköinen, että ei aivan kestä pusikkoa myöten puottaa, tuosta tulee. Sujuukohan se tuosta, kun se oli vissi tuo, minä tiedän, onko tässä joku mökki tää talo sitten, roskapönttö tuossa risteyksessä. Ettei tarvitsisi automiehelle jalakautua. Sujuuko se tuosta? Pitää se sujuu, kun tätä on tässä leveyttä. Semmosta.
täällä on. Tää on noja tänne touhua. No muuten kaartton näköisyhteen. Tehtiin semmonen blurraustu. Ruoja mulla on päälätu. Tää volyymea ollut tuossa. Rätiisissä. Tämä on ollut kuin kilo mitään tässä. 1,5 kilometriä, 2 kiloa, mitä tämä oli tämä tiemme. Oi. Ei hirmu pitkä tie oo. No joo, eipä ne minä tuossa. Lähden puottelemaan tuonne tästä loppuun virta varmaan ihan justiinsa näillä näppäimillä.